No, mä olin jäämässä eläkkeelle, siitä on nyt vähän toistakymmentä vuotta ja kysyin työpaikan terveydenhuollosta, että otatteko tämmöisen ikäkausitarkastuksen ja he lupasivat ja mä sanoin, että ottakaapa hemoglobiinikin, kun se on joskus alhainen, se ei kuulunut siihen rutiiniin ja sitten kun tulokset tuli, niin hemoglobiini oli jotain 90 ja sitä lähdettiin lisätutkimaan. Taidettiin ottaa toinen verikoe ja niiden perusteella lähetettiin sitten kaupungin sairaalaan luuydinnäytettä ottamaan ja sieltä sitten passitettiin Meilahden erikoissairaalaan ja otettiin taas luuydinnäyte rintalastasta. Taudiksi todettiin myelödysplastia alalajina RARS, eli luuydin tuottaa liian vähän punasoluja. Myelödysplastinen oireyhtymä on veren kantasolun sairaus luuytimessä, joka nykyisessä tautiluokituksessa luokitellaan pahanlaatuisiin eli syöpätauteihin, mutta kyseessä on kypsymishäiriö, joka voi olla hyvin monentyyppinen. Myelödysplastiset oireyhtymät jaetaan kahteen pääluokkaan. Noin 2/3 potilaista sijoittuu tähän matalamman riskin potilasryhmään ja heillä kyse on lähinnä siitä, että verisoluvajavuus aiheuttaa elämänlaatua haittaavia oireita, kuten tyypillisesti anemia. Noin 1/3 potilaista sijoittuu tähän korkeamman riskin tautiryhmään ja siinä tilanne on sellainen, että luuytimessä on ylimäärä raakilesoluja, blasteja ja tauti saattaa olla riskissä edetä akuutin leukemian suuntaan. Myelödysplastisen syndrooman yleisyys kytkeytyy ikärakenteeseen. Se on etenkin vanhemmissa ikäryhmissä lisääntyvä tauti. Suomessa tavataan noin 200 uutta tällaista potilasta vuosittain. Syy taudin ilmaantumiseen on yleensä aina epäselvä. Poikkeuksen tästä muodostavat ne potilaat, jotka ovat joskus saaneet solunsalpaajahoitoa. Esimerkiksi rintasyövän hoitoon annettavat solunsalpaajat altistavat selkeästi vuosia myöhemmin ilmaantuvalle myelödysplastiselle oireyhtymälle. Kun verisoluja on 3 päälajia, punasoluja, valkosoluja ja verihiutaleita, ja näiden tuotannossa on häiriö, niin kunkin 3 linjan vajaus aiheuttaa omia tyypillisiä oireitaan. Yleisin vajaus on punasoluvajaus eli anemia. Ja kun anemia on merkittävä, niin potilas saattaa huomata väsymystä, hengästyvyyttä, sydämen tykytystä, sepelvaltimotautipotilas rintakivun herkempää ilmaantumista ja esimerkiksi rytmihäiriötaipumuksen herkistymistä. Valkosolujen vajaus taas altistaa infektioille. Joskus myelödysplastinen oireyhtymä todetaan huonosti paranevan infektion taustalta. Verihiutaleiden vajaus altistaa poikkeaville verenvuodoille. Ei ollut mitään oireita aikaisemmin ollut ja se tuli täytänä yllätyksenä. Mulle jaettiin sitä materiaalia ja sanottiin, että tähän ei ole lääkettä, että tätä ei voida parantaa, mutta jos se pahenee, niin verensiirroilla voidaan hoitaa. Myelödysplastinen oireyhtymä löytyy usein nykyisin sattumalöydöksenä. Otetaan verenkuva jonkin muun tilanteen tai oireen yhteydessä ja todetaan tyypillisesti, että hemoglobiini on alakanttinen. Joskus myös valkosolut, erityisesti bakteeripuolustusneutrofiilit tai sitten verihiutalet eli trombosytit ovat alakanttisia, mutta ylivoimaisesti tavallisin tilanne on epäselvä anemia. Usein sellainen, jossa punasolut ovat hiukan keskimääräistä kookkaampia. Ja kun tätä lähdetään selvittämään, poissuljetaan tavallisia syitä, niin kuin B12-vitamiinin puutos tai runsas alkoholin käyttö. Ja jos mitään tällaista syytä ei löydy, niin edetään luudin näytteeseen. Pieni imunäyte rintalastasta tai suoliluun takaharjanteesta tutkitaan mikroskooppisesti ja katsotaan solujen ulkonäköä tässä verta muodostavassa solukossa. Ja siellä tyypillisesti saatetaan nähdä näissä soluissa muotopoikkeavuuksia, jotka antavat tälle taudillekin tämän myelödysplasia-nimen. Nykyisin on käytössä myös muita tutkimuksia, joita tyypillisesti tällaisessa tilanteessa tehdään. Luudin näytteestä voidaan tehdä kromosomitutkimus ja kromosomin
poikkeavuudet ovat yksi keskeinen tekijä tämän diagnoosin teossa. Ensimmäisen vuoden aikana kokeiltiin sitä EPOa, mutta kun se ei tuottanut tulosta, niin sitten vaan seuraamalla säännöllisillä verikokeilla muutamia kertoja sitten meni niin alas se hemoglobiini, että on saanut verensiirtoja. Verensiirrot on annettu joko sairaalassa tai kotona. Se kestää siinä 6 tuntia, kun 2 pussia valuu hitaasti, mutta hoitajat on tullut vaihtamaan pussin ja sitten minä olen istunut nojatuolissa ja lukenut kirjaa ja ollut pientä naposteltavaa siinä vieressä. Kun viime vuonna hemoglobiini oli alle 70, niin päätettiin uudestaan lähteä tähän EPO-hormonin käyttöön ja sitä on tämän vuoden alusta sitten pistänyt ja sitä tukemassa on kasvutekijälääke, että 2 lääkettä. EPOa pistetään kerran viikossa ja sitä toista 3 kertaa viikossa. Mä käyn kerran kuukaudessa verikokeissa ja mä sain puolen vuoden ajat valmiiksi ja niitä, missä voi näytteen antaa, niin niitä paikkojahan on paljon ja niihin voi jopa varata etukäteen ajan. Usein taudin alkuvaiheessa potilaan verisoluarvot ovat hyvin vähän poikkeavia ja potilas on tyypillisesti oireeton. Esimerkiksi silloin, jos tämä verisolupoikkeavuus on havaittu sivulöydöksenä. Tällöin tyypillisesti ei tarvita mitään muuta kuin esimerkiksi verenkuvan seurantaa verinäytteillä muutaman kuukauden välein. Käytännössä hemoglobiinin raja potilaskohtaisesti voi olla hyvinkin erilainen. Nuorehko ja sydämeltään keuhkoiltaan hyväkuntoinen potilas pärjää 80 hemoglobiinillakin yllättävän hyvin. Sen sijaan sydän- tai keuhkosairas iäkkäämpi henkilö saattaa tarvita lähellä 100 olevan hemoglobiinitason. Tässä matalamman riskin suuremmassa potilasryhmässä hoidetaan näiden verisoluvajavuuksien aiheuttavia oireita. Tyypillisesti anemiaa hoidetaan punasolukasvutekijä eli erytropoietiinipistoksilla, joiden ohella joskus annetaan myös lisävahvistukseksi valkosolukasvutekijää. Hyvin huomattava osa potilaista tulee tällä tavoin kohottaneeksi hemoglobiiniaan hyvin ja voi selvästi paremmin. Ne potilaat, jotka eivät näin tee tai joilla erytropoietiinihoitovaste menetetään, hoidetaan punasolusiirroilla, joita annetaan tarpeellisin välein, yleensä 2-4 viikon välein. Jos 10 punasolusiirtoja tarvitaan, niiden mukana kertyy elimistöön rautakuormaa, joka vuosia kestävässä hoidossa saattaa muodostua haitalliseksi ja aiheuttaa raudan poistolääkkeiden tarpeen harkintaa. Korkeamman riskin ryhmässä voidaan nykyisin atsasitidiinihoidolla merkittävästi lykätä potilaiden leukemiaan etenemisen riskiä noin puolella potilaista. Ainoa nykyhoidoista, jolla tauti pystytään mahdollisesti pysyvästi potilaalta parantamaan, on kantasolujen siirto toisen ihmisen kantasoluilla. Tämä tulee kyseeseen nuorehkoilla ja hyväkuntoisilla potilailla, joilla ei ole merkittäviä muita sairauksia. Niin sanotulla kevennetyllä kantasolujen siirron esihoidolla näitä siirtoja voidaan kuitenkin tehdä jopa 70 vuoden ikään saakka. Matalaan hemoglobiiniinhan kuulemma tottuu, kun hemoglobiini laskee hitaasti. Ja mun kohdallani on näin käynyt ja mä siedän yllättävän hyvin tätä matalaa hemoglobiinia, että viime vuosikin niin ehkä joitakin harrastuksia jäi, mutta ei niin kovin paljon vaikuttanut elämääni se, että väsyttää, mutta tämän ikäistähän väsyttää nyt ilman sairauttakin. Mulla on semmoinen pieni lukupiiri, johon kuuluu 5 naista ja mulla on kausilippu RSOn konserttiin musiikkitalossa sekä oopperaan. Sitten käyn elokuvissa silloin tällöin. Ai niin, ne lavatanssit meinasi unohtua, että niistä mä tykkään. Myelolysspastista syndroomaa sairastavien potilaiden kannalta on iloinen asia, että tutkimus tämän tautiryhmän ympärillä on hyvin vilkasta nykyisin. Geenimenetelmäthän ovat tuoneet merkittävää apua monien tautien hoitoon hematologiassa ja niin myös
myelolyspasteisessa oireyhtymässä näiden geneettisten poikkeavuuksien tarkempi löytämismahdollisuus tarjoaa varmasti tulevaisuudessa mahdollisuuksia myös yhä kohdennetumpien hoitojen kehittämiseen. Olen välttänyt taudista kertomista sen takia joillekin, koska kun mä sanon, että mulla on paha anemia, niin ihmiset sanoo, että syö persiljaa, mutta tämä tautihan on semmoinen, missä rautalääkkeiden syönti on ehdottomasti kielletty, eikä se hoidu persiljalla. Sitten, että tähän on erilaiset hoidot, ja sitten jos tätä joutuu selittämään, niin sitten menee jo semmoiselle alueelle, että oma tietämyskään ei aina riitä. Tällä hetkellä niin sairaus on mielestäni samanlainen kuin se nyt melkein on 12 vuotta ollut. En ole kokenut tässä, niin kuin sanotaan, laaksoja ja nousuja tämän sairauden aikana. Lääkäri sanoi, että muista Tiina, sulla on vaikea sairaus. Niin nyt vasta on niin sitä ruvennut ottamaan vakavasti, mutta tämä uusi lääkäri sanoi, että ei sitä noin pidä ajatella, että koska se ei vaikuta, niin elät niin kuin elät, etkä mieti, että sulla on vaikea sairaus, mikä oli ihan hyvä neuvo. Se on siellä ja se pysyy siellä taustalla se sairaus, mutta koska minä en siihen pysty elintavoilla niin millään lailla vaikuttamaan, niin ei kannata turhaan murehtia.